Olisiko täällä joku, joka voisi auttaa minua maailman pelastamisessa? On. Odota hetki, mä soitan tosta yhden puhelun. Saadaan oikea henkilö paikalle. Moikka! VTT kehittää ratkaisuja globaaleihin haasteisiin tieteen ja tutkimuksen avulla. Eli käytännössä me pelastetaan maailmaa. Tuu mukaan kierrokselle, niin lähdetään katsoa, että miten. Miksi hiilidioksidin määrää pitää ilmassa vähentää? No, hiilidioksidin määrä on kohonnut ilmassa ihmisen vaikutuksesta ja tämä aiheuttaa ilmaston lämpenemistä. Ja se on yksi meidän suurimpia ympäristöuhkia. Miten hiilidioksidin määrää ilmassa voidaan vähentää? No, yksi keino on käyttää tällaisia kiinteitä adsorbentteja, joihin hiilidioksidi tarraa kiinni. Sitten kun näitä kuumennetaan, niin hiilidioksidi irtoaa. Ja tällä tavalla voidaan tuottaa puhdasta hiilidioksidia, jota voidaan varastoida maan alle, tai sitten sitä voidaan käyttää esimerkiksi kemikaalia raaka-aineena. No niin, nyt me ollaan tullut tänne resurssikonttiin, joka on tämmöiseen pieneen merikonttiin tehty jäteveden putsari. Miten tämä kontti eroaa tavallisesta jäteveden puhdistuksesta? No joo, se oli hyvä kysymys. Tässä on oikeastaan niin 3 sellaista pääasiaa, miten tämä eroaa. Ensinnäkin se, että tässä ei käytetä biologiaa lainkaan. Tuommoisessa normaalissa putsarilla on semmoiset pöpöt, joka syö sitä lietettä ja siitä se vesi puhdistuu. Mutta tässä on vaan tämmöisiä fysikaalis-kemiallisia juttuja. Se tekee sen, että tämä on paljon nopeampi kuin semmoinen tavallinen putsari. Ja toinen mikä tässä on, niin tällä otetaan kaikki ravinteet ja arvoaineet talteen. Et kun siinä jätevedessä on niin lähinnä fosforia ja typpeä ravinteina, niin ne saadaan talteen ja voidaan levittää takaisin pelloille lannoitteeksi ja sillä me sitten pelostetaan sitä maailmaa. Mitä vesiä tällä kontilla voi käsitellä? No, tällä resurssikontilla voi puhdistaa oikeastaan minkälaisia jätevesiä tahansa. Mutta tietenkin parhaita jätevesiä on sellaiset, joissa niitä ravinteita ja arvoaineita on mahdollisimman paljon. Koska silloin ne saadaan sitten puhdistettua se vesi ja saadaan ne ravinteet talteen. Ja sitten tämä on tosi hyvä, kun tämä on tämmöinen pieni kontaktipakkaus, niin tämän voi viedä lähelle sitä lähdettä, jätevesilähdettä. Eli ei tarvitse olla tosi iso jätevedenputsari, vaan tällainen pieni hoitaa homman ja saadaan asiat hoidettua. Lepohiukkanen EI laskemaan virtausyhtälö. Miksi muovit ovat ongelma? Muovithan on ihan loistava materiaali esimerkiksi suojaamaan meidän elintarvikkeita. Ongelma on se, että muoveja tuotetaan koko ajan enemmän ja enemmän fossiilisista raaka-aineista. Kaikissa maissa jätehuolto ei toimi vielä tarpeeksi hyvin ja muovien kierrätys on tehotonta. Ja jos se muovi sinne luontoon joutuu, niin se ei siellä hajoa, vaan se pilkkoutuu mikromuoveiksi. Voiko muoveja korvata jollain? No, kaikkea muovia tuskin voidaan tai niitä ei kannata korvata, mutta osa sovelluksista voisi olla korvattavissa. Esimerkiksi tällaisissa pakkauksissa käytetty solupolystyreenmuovi eli styroksi voitaisiin tulevaisuudessa korvata tällaisilla vaahtorainatuilla kuitupohjaisilla ratkaisuilla. Haluatko kokeilla, miltä se tuntuu? Joo. Aika pehmeältä. Mennään katsomaan meidän vaahtoarkkimuottia. No Lauri, sait sä vastauksen siihen, miten maailman voidaan pelastaa tutkimuksen avulla? Joo.
mitä näistä voidaan tutkia? Lähdetään kurkkaa yhtä jännää laitetta. Mä näytän. Voisikohan tämän munan sisälle nähdä? Kokeillaanpa.